Jumalta tasoituksen 2-2. Ja tämä on Lehterälle tämän turnauksen avaus. Maali tulee todella tärkeään paikkaan. 42 sekuntia on erää jäljellä. Tästä näin Lehterä ohjaa. Ja no ei siinä mitään. Se menee sieltä voimaan laukauksessa. Ei ole tähän. Ei ehdi vaan Ivanov mukaan tuohon liikkeeseen. Ja Lehterän ohjaus kiekko maaliin. Tässä vielä kertaalle Karalahti pommittaa suoraan päin takastajien pelaajaa. Se muuttaa polttareista suuntaa ja napsahtaa Lehterän lapaan. Ja nyt Lehterä onnistuu. Nyt ei anneta tyhjistä ohi. Nyt menee sisään.